kello 22. Löytöretkellä kesäkuun biisin tekijä Herra Ylppö, morjens. Ja sitä on viikonlopun yläs tekijä koulut. Hyvin ollaan toivottu tavallaan, ei paremmin kyllä. Ehkä putkeet. Ja juhlittu on menty katsomaan sitten Loosen sitä sarjaa. Tää rinnasolkia. Mites vanhat patut toimivat? Se ihan järjetty. Joo. Se Samia on Fred. Oikeesti rokkas. Raine Raitsikko soitti kitaraa. Sitten oli Tuka Oinonen siinä. Bad. Da laufen immer noch Aufräumarbeiten nach einem Unfall. Kyllä se elät jaksaa heillä. Ei se ehkä ole mikään sellainen mikä illu tai tällainen legenda. Biisi se nyt oli vetää liven. Se äärimmäisen typerä. Jotenkin toi biisi on sellainen, että jos joku arvostelee sitä tosi hyvin, niin on kyllä aina sellainen, että se tyyppi on vähän niin kuin vahvittaa. Tosikaan, että tavallaan joku kirjoitti, että tämä biisi on sellainen, että tässä mennään.